niitä lintuja pongaamaan. No mä otan ainakin kuvia. Vähän mitkä maisemat! Oh my god! Upeita. Ihana! Kato tonne! Tuka kattoo! Mitä siellä? No ei siellä. Olkaa hiljaa! Tuka, ei siinä mitään. Kattokaa. Kuka toi on? Apua, kuka toi on? Minä tiedän. Paha, että se vaan on joku pelottelija. Mm, niin. Mä oon joku lintuponne. Ja meitä on näin monta, niin ei sitä sitten tekee mennä. No niinpä. Mennään ottaa kuvia. Joo. No, joo. Niin. Missä se oli? No, se oli tuolla noin, mihin me jäätiin ottaa niitä kuvia. Ei, nyt pysytään kyllä yhdessä, että ette lähde nyt ottaa mitään kuvia enää. No, no joo. No, no. Lähdetään tuolta kautta pois, kun sieltä pääsee nopeammin. Joo. Hyvästi kaikki.